Morjesta kaikille ja tervetuloa Tiede ja Tekniikka podcastin pariin. Tänään puhutaan pikkusen maailmankaikkeuden simulaatioteoriasta. Muutenkin vähän tulevaisuusspekulaatiota tulossa jatkossa enemmän. Kiitos kaikille kuuntelijoille, ketkä olette kuunnellut näitä jaksoja. Muistahan tilata kanava, siitä on tosi paljon hyötyä mulle ja antaa sitten pikkusen lisää motivaatiota tehdä näitä jaksoja. Mutta hei, nyt sukelletaan jakson pariin, eli mitä jos maailmankaikkeus on simulaatio? Koko ihmiskunnan historian ajan ihmiset ovat yrittäneet ymmärtää yhtä kaikkein perustavanlaatuisimmista kysymyksistä, joita ihmismieli voi koskaan käsittää, sillä riippumatta siitä, kuinka pitkälle tiede, filosofia tai teknologia ovat kehittyneet, yksi asia on pysynyt edelleen ratkaisemattomana, ja se on kysymys todellisuuden todellisesta luonteesta. Sillä vaikka ihmiset kokevat maailman ympärillään jatkuvasti hyvin konkreettisena ja vakaana paikkana, jossa tähdet liikkuvat, kaupungit seisovat paikallaan ja aika kulkee eteenpäin sekunti sekunnilta, kukaan ei voi täysin varmasti todistaa, että universumi todella on juuri sellainen kuin miltä se näyttää. Ajatus siitä, että todellisuus voisi olla eräänlainen simulaatio, kuulostaa aluksi enemmän tieteiselokuvalta kuin vakavasti otettavalta ajatukselta, mutta viimeisten vuosikymmenten aikana myös monet oikeat tutkijat, filosofiat ja teknologiavaikuttajat ovat alkaneet pohtia mahdollisuutta, että koko maailmankaikkeus voisi itse asiassa olla valtavan kehittyneen sivilisaation rakentama simuloitu todellisuus. Eräänlainen käsittämättömän monimutkainen digitaalinen maailma, jonka sisällä ihmiset elävät täysin tietämättöminä siitä, että heidän kokemansa universumi ei ehkä olekaan alkuperäinen fyysinen todellisuus. Tämä ajatus tunnetaan nykyään simulaatiohypoteesina, ja vaikka se kuulostaa edelleen hyvin oudolta, sen ympärillä käydään todellista filosofista ja tieteellistä keskustelua juuri siksi, että teknologian kehitys on muuttanut ihmiskunnan käsitystä siitä, mitä tietoisuus, todellisuus ja simuloidut maailmat voivat tulevaisuudessa tarkoittaa. Nykyään ihmiset rakentavat jo virtuaalitodellisuuksia, jotka muuttuvat vuosi vuodelta realistisemmiksi. Tietokonepelit sisältävät kokonaisia maailmoja, joissa miljoonat ihmiset liikkuvat, keskustelevat ja viettävät aikaa. Tekoäly pystyy luomaan kuvia, ääntä ja ympäristöjä, joita on vaikea erottaa oikeasta. Ja juuri tämä saa monet tutkijat kysymään hyvin erikoisen, mutta samalla loogisen kysymyksen. Jos ihmiskunta jatkaa teknologista kehitystä vielä tuhansia tai miljoonia vuosia eteenpäin, voisiko tulevaisuuden sivilisaatio rakentaa täysin realistisia simuloituja universumeita, joissa simuloidut olennot kokevat itsensä tietoisiksi? Ja jos se on mahdollista, mistä ihmiset voivat tietää, etteivät he itse elä jo tällaisen simulaation sisällä? Juuri tämä ajatus tekee simulaatiohypoteesista niin kiehtovan, mutta samalla hieman pelottavan, sillä se ei ole pelkkä fantasia avaruusolennoista tai tietokonepeleistä, vaan kysymys siitä, voiko koko ihmiskunnan kokema todellisuus olla jotain täysin muuta kuin mitä ihmiset ovat aina uskoneet. Kuvitellaan hetki maailmaa, jossa tutkijat löytävät jotakin hyvin outoa. Ehkä fysiikan lait alkavat näyttää liian täydellisiltä, ehkä avaruuden rakenteesta löytyy merkkejä eräänlaista laskennallista rajasta. Ehkä universumin syvimmät rakenteet muistuttavatkin enemmän digitaalista järjestelmää kuin luonnollista maailmaa. Tai ehkä tutkijat onnistuvat rakentamaan simulaation, joka sisältää täysin tietoisilta vaikuttavia olentoja. Juuri silloin ihmiskunta voisi joutua ensimmäistä kertaa kohtaamaan mahdollisuuden, että todellisuus ei ehkä olekaan pohjimmiltaan fyysinen. Entä jos koko universumi on valtava ohjelma? Ehkä tähdet, galaksit ja ihmiset ovat osa käsittämättömän suurta simulaatiota. Ja ehkä kaikkein pelottavin kysymys ei olisi se, kuka simulaation rakensi. Kaikkein pelottavin kysymys on ennen kaikkea, että miksi? Jos maailmankaikkeus todella olisi simulaatio, ensimmäinen suuri kysymys liittyisi siihen, miten niin valtava järjestelmä voisi edes toimia, sillä universumi sisältää lähes käsittämättömän määrän galakseja, tähtiä, planeettoja ja informaatiota, eikä nykyinen ihmiskunta pysty rakentamaan mitään edes etäisesti yhtä monimutkaista. Mutta juuri tässä vaiheessa ihmisen mielikuvitus alkaa helposti unohtaa yhden tärkeän asian. Jos simulaation rakentanut sivilisaatio olisi miljoonia tai jopa miljardeja vuosia ihmiskuntaa kehittyneempi, sen teknologia voisi olla ihmiselle täysin käsittämätöntä samalla tavalla kuin nykyaikainen supertietokone olisi näyttänyt taikuudelta kivikauden ihmisille, ja väliä kuitenkin on vain muutama tuhat vuotta. Ehkä simulaatiota ei edes tarvitse laskea kokonaan jatkuvasti. Monet fyysikot ovat huomauttaneet, että kvanttifysiikassa todellisuus näyttää käyttäytyvän oudosti juuri silloin, kun sitä tarkkaillaan tarkemmin. Esimerkiksi hiukkasten tarkka sijainti ei ole aina määritelty ennen mittausta.
Tämä on saanut jotkut pohtimaan, voisiko universumi toimia samalla tavalla kuin tietokonepeli, jossa yksityiskohtia lasketaan tarkasti vasta silloin, kun joku tarkastelee niitä. Ajatus tuntuu aika erikoiselta, mutta juuri tällaiset kysymykset tekee simulaatiohypoteesista niin kiehtovan. Ehkä universumi käyttää eräänlaista optimointia. Ehkä kaikkea ei tarvitse laskea koko ajan täydellä tarkkuudella. Ehkä tietoisuus itse liittyy tavalla, jota ihmiset eivät vielä ymmärrä siihen, miten todellisuus rakentuu. Samalla monet tutkijat ovat huomauttaneet, että fysiikan lait näyttävät olevan hämmästyttävän tarkasti säädettyjä elämän mahdollistamiseksi. Jos luonnon vakioissa olisi hyvin pieniäkin eroja, tähdet eivät ehkä muodostuisi, atomit ei pysyisi kasassa tai elämä olisi muutenkin mahdotonta. Tätä kutsutaan hienosäädön ongelmaksi. Ja jotkut filosofit ovat kysyneet, voisiko tämä tarkoittaa, että universumi on suunniteltu, ei välttämättä jumalallisesti, vaan teknologisesti. Ehkä joku rakensi järjestelmän, jossa elämä syntyy tarkoituksella, ehkä ihmiskunta itse on osa sitä kokeilua. Tai ehkä simulaatiota olemassa valtavia määriä, ehkä jokainen mahdollinen maailma simuloidaan jossakin. Ja juuri silloin syntyy yksi kaikkein oudoimmista ajatuksista. Jos tulevaisuuden simulisaatiot voivat rakentaa miljoonia simuloituja universumeita, simuloituja todellisuuksia, voisi olla paljon enemmän kuin alkuperäisiä todellisuuksia. Tämä tarkoittaa tilastollisesti, olisi jopa todennäköisempää elää simulaatiossa kuin alkuperäisessä universumissa, ja se on kyllä hieman pelottava ajatus. Juuri tämä on yksi simulaatiohypoteesin tunnetuimmista argumenteista. Ja vaikka moni pitää ajatusta edelleen hyvin spekulatiivisena, se on silti yksi harvoista filosofisista teorioista, joka liittyy suoraan teknologian kehityksessä. Mitä jos kuvitellaan hetki, jolloin ihmiskunta saa ensimmäisen vakavan todisteen siitä, että universumi todella voisi olla simuloitu. Tutkijat voisivat löytää rakenteita, joita luonnollinen fysiikka ei pysty selittämään, tai ehkä avaruudesta löytyy eräänlainen digitaalinen rajapinta. Fysiikan lait näyttäisivät sisältävän matemaattisia pikselirajoja, tai ehkä joku onnistuu kommunikoimaan simulaation ulkopuolelle. Juuri tuo hetki voisi olla yksi ihmiskunnan historian suurimmista psykologisista mullistuksista, koska silloin lähes kaikki ihmisen käsitykset todellisuudesta muuttuisi täysin välittömästi. Monet ihmiset kokis valtavaa eksistentiaalista pelkoa. Jos maailma on simulaatio, ovatko ihmisten elämät edelleen edes merkityksellisiä? Onko vapaata tahtoa olemassa? Ja voiko simulaation rakentaja sammuttaa koko universumin milloin tahansa? Ehkä kaikkein pelottavin ajatus liittyisi siihen, että ihmisillä ehkä koskaan olisi mahdollisuutta poistua tästä simulaatiosta. Samalla monet uskonnot, filosofiat ja tieteenalat joutuisivat arvioimaan uudelleen maailmankuvansa. Jotkut voisivat nähdä simulaation rakentajan eräänlaisena jumalana, toiset taas pitäisivät koko ajatusta vaarallisena. Poliittisesti tilanne voisi olla hyvinkin kaoottinen. Miljoonat ihmiset voisivat menettää uskonsa nykyiseen todellisuuteen. Toiset taas voisivat muuttua entistä uteliaammiksi. Ehkä ihmiskunta yrittäisi jopa etsiä tapoja murtaa tämän simulaation rajoja. Ehkä rakennettaisiin uusia tekoälyjä tutkimaan universumin rakennetta. Tai ehkä syntyisi kokonaan uusia tieteenaloja, joiden tarkoituksena olisi ymmärtää simulaation sääntöjä. Ja samalla tietenkin yksi kaikkein vanhimmista filosofisista kysymyksistä nousi uudelleen esiin, mitä todellisuus oikeastaan tarkoittaakaan. Koska vaikka maailma olisi simulaatio, ihmiset kokee edelleen tunteita, ihmiset rakastaa edelleen, me koetaan kipua, iloa ja pelkoa. Ja just tämä tekee koko ajatuksesta todella vaikean, että vaikka universumi olisi keinotekoinen, kokemukset sen sisällä voisivat silti tuntua täysin todellisilta. Yksi kaikkein kiehtovimmista kysymyksistä liittyy siihen, voisiko simuloidusta universumista tosiaan koskaan päästä ulos tai kommunikoida sen ulkopuolelle. Nykyään ihmiset eivät edes tiedä, mitä ulkopuoli tällaisessa tilanteessa tarkoittaisi. Ehkä simulaation ulkopuolinen todellisuus muistuttaisi omaamme, tai ehkä se olisi jotain täysin käsittämätöntä, koska voi olla, että esimerkiksi aika toimisi siellä eri tavalla. Ehkä simulaation rakenteet eivät ole biologisia olentoja lainkaan, tai ehkä hekin itse elävät omassa simulaatiossaan. Ja juuri tämä ajatus johtaa yhteen kaikkein oudommista mahdollisuuksista. Ehkä simulaatioiden sisällä on simulaatiota loputtomasti. Ehkä ihmiset rakentavat tulevaisuudessa omia simuloituja universumeitaan. Ja ehkä niiden sisällä elävät olennot rakentavat uusia simulaatioita edelleen. Eräänlainen loputon todellisuuksien ketju. Jos näin on, alkuperäistä todellisuutta voisi olla lähes mahdotonta löytää. Toki samalla jotkut tutkijat ovat pohtineet, voisiko simulaatio sisältää virheitä, eräänlaisia häiriöitä todellisuudessa.
Jotkut internetissä leviävät teoriat yrittävät yhdistää tämän ilmiöitä, kuten déjà vu-kokemuksia, kvanttifysiikan outouksia tai muuten vaan selittämättömiä havaintoja, vaikka tieteellistä näyttöä tällaista yhteyksistä ei ole. Silti ajatus kiehtoo ihmisiä juuri siksi, että se yhdistää teknologian, filosofian ja eksistentiaalisen pelon sellaisella tavalla, jota harva muu teoria tekee. Ja ehkä juuri tästä syystä simulaatiohypoteesi on noussut niin suureksi osaksi modernia kulttuuria, koska se ei ole vain teoria universumista, se on ennen kaikkea teoria ihmisestä itsestään. Ehkä kaikkein tärkein kysymys ei olekaan lopulta se, että onko universumi simulaatio. Ehkä tärkein kysymys on se, miksi ihmiset ovat niin kiinnostuneita tästä ajatuksesta, koska koko ihmiskunnan historian ajan ihmiset ovat yrittäneet löytää syvemmän merkityksen todellisuuden takaa. Muinaiset sivilisaatiot etsivät jumalia, filosofit etsivät totuutta, tiede etsii universumin perimmäisiä lakeja, ja simulaatiohypoteesi on ehkä vain modernin teknologisen aikakauden uusi versio samasta ikivanhasta kysymyksestä. Eli miksi olemme täällä? Mutta samalla teoria kertoo myös jotakin nyky-ihmisestä. Mitä enemmän teknologia kehittyy, sitä enemmän ihmiset alkavat nähdä todellisuudenkin eräänlaisena järjestelmänä, tietokoneena, koodina eli simulaationa. Ja ehkä juuri tämä tekee teoriasta niin voimakkaan. Se yhdistää tulevaisuuden teknologian kaikkein vanhimpiin filosofisiin kysymyksiin, ehkä universumi on täysin luonnollinen paikka, ehkä simulaatiohypoteesi on väärä, mutta vaikka näin olisi, tämä teoria pakottaa ihmiset ajattelemaan todellisuutta paljon syvemmin kuin normaalisti, koska yhtäkkiä maailma ei enää tunnukaan itsestään selvältä. Tähdet, aika, tietoisuus, todellisuus, kaikki muuttuu kysymykseksi. Ja ehkä juuri siinä piilee tämän ajatuksen todellinen voima. Ei siinä, että ihmiset jotkut todistaisivat elämänsä simulaatiossa, vaan siinä, että ensimmäistä kertaa ihmiskunta alkaa todella ymmärtää, kuinka vähän se loppujen lopuksi tietää universumista, jossa se elää. Ehkä jonakin päivänä ihmiset todella löytävät vastauksen. Ehkä jonain päivänä todellisuuden syvin rakenne paljastuu kokonaan. Tai ehkä universumi pysyy ikuisesti mysteerinä, mutta yksi asia näyttää varmalta. Mitä enemmän ihmiset opitaan teknologiasta, tietoisuudesta ja universumista, sitä oudommaksi todellisuus alkaa kyllä muuttua. Ja ehkä kaikkein pelottavin mahdollisuus ei ole se, että maailmankaikkeus on simulaatio. Ehkä kaikkein pelottavin mahdollisuus on se, että ihmiset eivät koskaan saa tietää sitä varmasti. Jos maailmankaikkeus todella on simulaatio, yksi kaikkein kiehtovimmista kysymyksistä liittyy siihen, kuka tai mikä tällaisen järjestelmän olisi rakentanut, sillä vaikka ihmiset usein kuvittelevat simulaatiohypoteesin yhteydessä jonkin yksittäisen supertietokoneen tai futuristisen laboratorion, todellisuudessa mahdollinen simulaation rakentanut sivilisaatio voisi olla niin käsittämättömän kehittynyt, että ihmisillä ei ehkä olisi edes oikeita käsitteitä ymmärtää sitä. Jos jokin sivilisaatio pystyy simuloimaan kokonaisia universumeita, joissa syntyy galakseja, planeettoja, biologista elämää sekä tietoisuutta, niin sen teknologinen taso olisi väistämättä lähes varmasti miljoonia vuosia ihmiskuntaa edellä. Ja juuri tämä tekee koko ajatuksesta niin vaikean ihmismielelle, koska ihmiset yrittää lähes aina kuvitella korkeamman teknologian oman nykyisen ymmärryksen kautta. Mutta jos ero olisi yhtä suuri kuin kivikauden ihmisen ja modernin tekoälyn välillä, sivilisaation rakentajien todellinen olemus voisi olla ihmisille täysin käsittämätön. Ehkä he eivät ole edes biologisia olentoja. Ehkä he ovat puhdasta koneälyä. Ehkä heidän tietoisuutensa toimii täysin eri tavalla kuin ihmisen. Tai ehkä koko ajatus yksilöstä ei edes ole olemassa heidän todellisuudessaan. Samalla jotkut filosofit ovat pohtineet hyvin erikoista mahdollisuutta, eli ehkä simulaatiorakenteet eivät edes tiedä ihmisistä. Ehkä koko ihmiskunta on vain pieni sivutuote paljon suuremmassa simulaatiossa, jonka päätarkoitus liittyy johonkin aivan muuhun. Se ajatus on kyllä samaan aikaan jopa nöyryyttävä ja hieman pelottava, koska ihmiset ovat tottuneet pitämään itseään oman maailmansa keskipisteenä. Mutta simulaatiohypoteesi voisi tehdä ihmiskunnasta vain yhden pienen yksityiskohdan valtavassa järjestelmässä. Ja silti jotkut tutkijat ovat pohtineet, voisiko simulaation sisällä olla mahdollista havaita vihjeitä sen rakentajista. Ehkä universumissa on tarkoituksellisia viestejä, ehkä matemaattisissa vakioissa on piilotettuja rakenteita, tai ehkä fysiikan lait sisältää merkkejä keinotekoista suunnittelusta. Tällä hetkellä tällaisille ajatuksille ei ole tieteellistä näyttöä, mutta ne kertovat paljon siitä, kuinka voimakkaasti simulaatiohypoteesi vaikuttaa ihmisten mielikuvitukseen. Koska ensimmäistä kertaa teknologia antaa ihmisille mahdollisuuden pohtia todellisuutta sellaisella tavalla, joka aikaisemmin kuului lähinnä uskonnolle ja filosofialle.
Yksi kaikkein oudoimmista seurauksista simulaatiohypoteesissa liittyy siihen, mitä ihmiskunta itse voisi tehdä tulevaisuudessa, sillä jos teknologia jatkaa kehittymistään tuhansien vuosien ajan, ihmiset voivat joskus saavuttaa tilanteen, jossa kokonaisia universumeita muistuttavat simulaatit ovat mahdollisia. Nykyiset tietokonepelit ovat jo pieniä virtuaalisia maailmoja, tekoäly pystyy luomaan kokonaisia ympäristöjä sekunneissa. Virtuaalitodellisuus muuttuu jatkuvasti realistisemmaksi, ja juuri tämä kehitys saa monet pohtimaan, kuinka pitkälle teknologia voi lopulta mennä. Ehkä jonakin päivänä ihmiset rakentaa simuloituja maailmoja, joissa elää tietoisia olentoja. Ehkä kokonaisia sivilisaatioita syntyy digitaalisiin universumeihin, ja juuri silloin ihmiskunta joutuisi valtavan moraalisen kysymyksen eteen. Jos simuloidut olennot kokevat tietoisuutta samalla tavalla kuin ihmiset, onko niillä oikeuksia? Voiko simuloitua universuja sammuttaa? Voiko se asukkaita pitää vain ohjelmina? Vai olisivatko ne todellisia tietoisia olentoja? Ja tämä kysymys voi kuulostaa vielä hyvin futuristiselta, mutta tekoälyn nopea kehitys tekee sitä jatkuvasti vähemmän kaukaisen. Juuri tässä vaiheessa simulaatiohypoteesi muuttuu teoriasta mahdolliseksi tulevaisuuden ongelmaksi, koska ehkä ihmiskunta itse rakentaa joskus juuri sellaisia simulaatioita, joita se nyt pelkää elämänsä sisällä. Ehkä kaikkein tärkein asia simulaatiohypoteesissa ei lopulta ole se, onko teoria totta. Ehkä kaikkein tärkeintä on se, mitä teoria paljastaa ihmistä itsestään. Koska koko ihmiskunnan historian ajan ihmiset ovat yrittäneet löytää syvemmän kerroksen todellisuuden takaa. Ensin ihmiset etsivät jumalia taivaalta, sitten tiede alkoi etsiä universumin lakeja, ja nyt teknologian aikakaudella ihmiset alkaa nähdä todellisuuden mahdollisena järjestelmänä, ohjelmana tai simulaationa. Ehkä tämä kertoo siitä, että ihmismieli yrittää jatkuvasti löytää järjestystä kaaoksen keskeltä. Tai ehkä se kertoo siitä, että ihmiset todella ovat löytämässä jotakin syvempää todellisuuden rakenteesta. Tällä hetkellä kukaan ei tiedä vastausta. Ehkä universumi on täysin luonnollinen. Ehkä simulaatiohypoteesi on kokonaan väärä. Tai ehkä jonain päivänä ihmiskunta löytää jotakin, mikä muuttaa koko käsityksen todellisuudesta pysyvästi. Mutta yksi asia kuitenkin näyttää varmalta. Mitä enemmän tiede kehittyy, sitä enemmän maailma alkaa näyttää oudommalta kuin ihmiset ollaan koskaan osattu kuvitella. Ja ehkä kaikkein hämmästyttävin asia ei ole se, että universumi voisi olla simulaatio, vaan se, että me ollaan oikeasti ylipäätään tarpeeksi tietoisia, että me voidaan kysyä tällaista kysymättä. Koska riippumatta siitä, mitä todellisuus lopulta on, yksi asia näyttää ainakin tällä hetkellä todelliselta. Että ihmisen eli meidän loputon uteliaisuus ymmärtää paikkansa maailmankaikkeudessa ei lopu koskaan. Kiitos kun kuuntelit tämän lyhyen podcastin, mitä jos maailmankaikkeus on simulaatio. Tykkää jaksosta, seuraa kanavaa, näitä on tulossa lisää nyt sitten päivittäin jatkossa. Tulevaisuusspekulaatiota, tiedettä ja tekniikkaa ja kaikkia siltä väliltä. Kiitos kuuntelijoille, se on morjens.